appena alzata. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao alla mattina. Appena alzata, in risaia mi tocca andare. Yksinomaan Kreikka, Espanja ja Portugali, 3 maata, ovat velkaa 3000 miljardia euroa pelkästään saksalaisille pankeille. Yhdenkin näistä 3 konkurssi voi kuvitella, mitä aiheuttaa saksalaisille pankeille. Kreikan bruttokansantuote, niin kuin sanottu, edustaa vain 2,7% koko Euroopan bruttokansantuotteesta. Jos kapitalismi suurissa maissa olisi terveellä pohjalla, niin kuin Pikku-Suomen porvarit väittävät, Kreikan olisi mahdotonta vetää koko maailman mukaan kuiluun. Vaikka Eurooppa on kuilun partaalla ja vaikka USA yrittää panna kriisin seuraamuksia EUn niskaan, silti kapitalismin globaali kriisin keskus on Yhdysvalloissa, kaikista huolimatta. Se ilmenee eri osavaltioiden konkurssisarjojen uhalla ja sillä, että rahojen jättiläismäärän markkinoille pumpamisesta, setelimäärien painamisesta ja nollakorkotilanteesta huolimatta lama jatkuu. Työttömyys on 35 miljoonan tasoa Yhdysvalloissa ja edelleen kasvaa ja monet 10 miljoonat ihmiset ruokkivat itsensä ruokajakelun jonoissa. 10 miljoonia. Nykyinen tilanne on valmis purkautumaan, aikaisemminkin oli valmis 2000-luvun alussa Argentiinan konkurssin jälkeen. Romahtus onnistuttiin estämään kasvattamalla ulkomaan velkaa. Siis koko ajan tämän finanssiglobalisaation aikana on kasvanut se ulkomaan velka. Se on maailmanlaajuinen, yleismaailmallinen trendi, mutta 2000-luvulla tämä Argentiinan konkurssin jälkeen, joka oli 2001 vuonna 20. joulukuuta, räjähtä käsin se kasvanut räjähdysmäisesti. Tämä oli yksi keino kompensoida näitä kriisin seuraamuksia. Lainat saatiin etupäässä Kiinasta, Japanista ja osittain Saksasta. USA siis myi valtionsa velkakirjoja ja kattoi vajeita. Se on eri asia, millä vajeilla, mitä siis se käytti sotateollisuuteen. Koko Irakin sota on rahoitettu sillä kiinalaisella rahoilla. Toisaalta Kiina osti niitä ylijäämällään. Sillä oli ylijäämä. Ja ylijäämä on syntynyt siitä, että maan halvat tuotteet olivat valanneet maailmaa. Tämä niin sanottu Kiina-ilmiö laukaisi velkaantumisen trendit kaikilla tasoilla. Kriisin alkuvaiheesta lähtien 2007 tässä kaksinapaisessa tasapainotilassa eli USA-Kiina akselissa siitä asti 2007 vuodesta lähtien esiintyy säröjä. Kiinassa keskipalkka on tähän asti ollut noin 100 euroa kuussa. Nykyään suurten taistelujen ja veristen kapinoiden, siinä on yli 1000 suurta merkittävää kapinaa vuodessa, joka vuosi. Asioita, mistä me emme saa edes tietää. Nyt se palkkataso on melkein 2-kertaistunut, melkein 200 euroa kuussa. Yuanin eli rahayksikön heikkona pitäminen on edellytys Kiinan viennille. Dollarin heikkeneminen taas se haituttaa Kiinan dollarivarantoja. Kiinalaisissa pankeissa on länsimäisiä niin valtioiden velkakirjoja 3000 miljardin dollarin edestä. Jos nämä tekee konkurssin, Kiina tekee konkurssin. Mä tulen kohta siihen, että voiko Kiina pelastaa kapitalismin.
monien porvareiden toivo on siinä, että Kiina tai ehkä Intia, monet puhuu Brasiliasta ja jotkut jopa leikkisi Etelä-Afrikan, joka on hirveässä kunnossa sen tavalla. Niin on ne BRIC-maat, Brasilia, Russia, eli Venäjä, I on BRIC, Intia ja C, BRIC on China. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao alla mattina. Appena alzata, il risaia mi tocca andare. E fra gli insetti le zanzare. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e fra gli insetti e le zanzare un duro lavoro mi tocca fare. Oh mamma mia, Kapitalismin finanssipelaamiseen on sekaantuneet kaikki. Kaikki, jopa työväenluokka, joka pikkupoika, joka lainaa internetistä tai sitten kännykällä rahaa. Se on osallistunut siihen peliin. Kapitalismi on osallistuttanut. Niitä haluaa tai ei. Kun kapitalismin armoton nemesis, näin runollisesti sanottu. Nemesis on antiikin kreikkalaisen tämmöinen jumalusolento, naispuolinen Jumala, joka jakaa oikeutta sille, joka valehtelee tai sille, joka huijaa. Se tulee ja se rankaisee. Kapitalismin nemesis on jo Marxin ajoista sanottu, se on se voiton suhdeluvun laskutendenssi. Se laki, joka sanoo, että mitä enemmän tuottavuus nousee, sitä vähemmän voittoa saa per kappale. Vain rajaton kasvu voi sitä voittoa kasvattaa absoluuttisesti, mutta suhteellisesti aina laskee ja laskee. Ja voitto tulee siitä, että montako työläistä sulla on vajaassa työskentelemässä. Mitä vähemmän niitä on, sitä vähemmän voitto, koska niiden maksamattomasta työajasta syntyy voitto. Mitä tapahtuu kapitalismissa? Kapitalismissa, kun toinen kapitalisti yrittää kilpailla, niin on pakko vähentää kustannuksia. On pakko vähentää työläisten määrää. Samalla on pakko kehittää sitä tuottavuutta. Parempia koneita, enemmän koneita ja vähemmän työläisiä. Mutta vähemmän voittoa per tuote. Tämä nemesis estää pääoman sijoituksia tuottaviin aloihin. Jos ei ole siellä voittoa saatavilla, niin ei investoida. Siis toisin sanoen reaalitalouteen ei investoida. Siksi kaikki kääntyi loismaisiin investointeihin. Alettiin keksiä loismaisia kohteita, investoida semmoisia, yritettiin rahalla tehdä rahaa ilman mitään tavaran välitystä, ilman työtä, ilman työläistä, ilman ihmisen välitystä. Puhutaan deindustrialisaatiosta, eli teollisuusaloja ajetaan alas, mikä supistaa edelleen sitä pohjaa, josta lisäarvo ammennetaan ja josta osansa vaatii myös pankki, finanssipääoma ja muu fiktiivinen pääoma. Niin kapitalismi finansoituu, prosessi koskee teollisuutta, pankkeja ja vieläpä työläisiäkin, sikäli kun niitä nähdään kuluttajina. Työläinen, sillä on kaksoisrooli. Toisaalta työtä tekevä, lisäarvoa tuottava ja toisaalta on kuluttaja.
Keskusvaltion kriisin intensiteetti moninkertaistuu, kun siirrytään keskustasta periferiaan. Kalifornia on sanottu USA:n Kreikaksi ja Illinoisia on sanottu Portugaliksi. Vastuu osa valtioiden konkursseista on keskusvaltioiden hartioilla. Vuoden 2007 jälkeen Yhdysvaltain ulkomaan velka yli kaksinkertaistui. 2007. Sen jälkeen se vain kaksinkertaistui 2 vuoden, 3 vuoden sisällä. Näin tehtiin, ja sitten ei ollut rahaa sitten, kun Lehman Brothers halusi tukea. Siis 150-vuotias pankki annettiin mennä vararikkoon. Siitä lähtien markkinoille on yhteensä pumpattu 20 000 miljardia dollaria yhteensä. Mainitakoon, että koko maailman tuote, kaikki bruttokansantuote, kaikki mitä tuotetaan maailmassa vuodessa, se on 60 000 miljardia. Trillions, 60 trillions. Näin englantilaiset. Ensimmäinen tukko on siis järjestelmän verisuonet, jotka välittävät sitä rahaa pankkeille. Verisuonet on tukossa, sitten menee nämä zombitkin, eli nämä pankitkin. Ja pankit kapitalismissa on sen järjestelmän sydän. Pumppu menee tukkoon ja silloin järjestelmä kuolee. Ihminen kuolee, jos pumppu pysähtyy. Valtioiden interventio, puuttuminen pankkien pelastamiseksi pahensi pankkikriisiä sen sijaan, että se parantaisi sitä. Sinällään tämä ilmaisin kertoo siitä, että kriisi on järjestelmän rakennekriisi, eikä yksinomaan kapitalismin jonkun osa-alueen kriisi. On pankkikriisi, on jonkun muun osa-alueen kriisi, on jonkun maan kriisi, vaan on kapitalismin kokonaisuudessa. Kapitalismi on kokonaisuudessa kriisissä. Fiktiivinen pääoma ei tuota lisäarvoa, ei koskaan. Se on fiktiivinen, se on imaginaarinen, se on mielikuvituksen puolella. Se kasvattaa pyramidia kuitenkin ja vaatii omansa supistuvasta tuottavasta pääomasta. On se supistuva. Ja se oli laskettu. Se on verrattu pyramidiin, joka seisoo kärjellä. Kärjellä oli se reaalipääoma, se on se, joka työläinen tuotti. Ja se oli 60 000 miljardin dollarin kokoinen, niin kuin koko maailman bruttokansantuote. Sen pyramidin pohja oli osoittanut taivasta kohti, ja se oli noin, siis 2007, noin vajat 600 000 miljardia. Siis 10 kertaa enemmän. Sillä on taipumus luhistua, sillä on taipumus romahtaa. Sillä on taipumus saavuttaa sitä todellista arvoa, reaaliarvoa. Partigiano, portami via. Oh bella ciao, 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 partigiano.